Tervetuloa FC Popan Ouluun ja Kastreenin urheilupuistoon. Bromwich 0-0, kohde 5 Fulham Everton 0-2, kohde 6 Hull Manchester United 0-1. Minuuttiin AC Oulu 3. maali 3-0. Maalintekijä 20 Frank Jonke.
Syöttäjä 15, Joni Korhonen. Näin on 6.5 minuuttia tämän ottelun lisäaikaa takanapäin, kun vihdoin erotuomari Pilli soi ja ottelu AC Oulu FC Popa on päättynyt. Lopputulos AC Oululle 3-0.